Kyllä mä ajattelin runoja esittää, mutta ihan semmoinen hauska tosiasia salolaisen työttömän osallistumisesta. Oli vuonna 1973 meitä marssi tää sitten 1000 demaria. Mutta keskellä tietä tuolla Marjankadulla niin tuli yksi työtön kysymään multa töitä, kun mä marssin. Mutta ei siinä mitään, marssia jatkettiin ja... Ja en muista kyllä yhtään, että saako se kaveri sitten maanantain töitä, mutta kuitenkin tämmöinen asia oli. Ensimmäiseksi mä esitän Arvio Turtiaisen runon Ällistyneen äidin valitusjoikuu samapalkkaisuudesta. Sama palkka kuin samasta työstä. Mitä hullua, miehetkö moiseen kuiluun syöstä? Maailmanlopun sen myötään toisi. Ilmaiseksiko uurastais mies ja perheen sukkia parsis? Lapsia potalla istuttais, paikat housuihin nuttuin harsis. Koettaisit siihen keskeen miehen, jopa nousis töille taksaa. Likaisen työn ihan varmaan lisän, vauvan pyykistäkin saisit maksaa. Entäpä aamulla sunnuntaisin, kun on perheellä pyhäinen rauha? Hattuni syön, jos miehen saisin patojen ääreen kädessä kauan. Ähkiä kuunia, haukottelee ja raapii päätä. Kahvia hörppii, lehteä lukee, kurkkii lasista aamun säätä. Kaunis on ilma, on havainto Herran. Lähden ja menen hetken verran eteenpäin. Mutta... Sama palkka kuin samasta työstä. Mitä hullua? Kuinka moni ukko ottaisi akkansa iltayöstä liedellä höyryten patakukko? Entä kun mennään kesällä maalle, kun miehellä on kesäloma? Saako vaimolle puuhakkaalle myöskin lepo ja rauha oma? Kyllä vaan, mies menee ongelle lapset myötään. Milloin paremmin rauhassaan? Äiti ahkera teki työtään. Äiti käy sienessä, äiti käy ostosmatkalla virstan päässä. Iltaa viettää hän pyykin pesussa sinnikkäässä. Sama palkka kuin samasta työstä. Mitä hullua, miehetkö moiseen kuiluun syöstä? Maailman lopun se myötään toisi. Parasta lieneekin jatkaa työtä. Aivan kuin ennen. Paitsi, jos teemme tepposen miesten edelle kerran mennän. Ehdotakaamme laki uusi, siihen monta kohtaa ainaiseksi, ettei mitään ilmaiseksi äidit tee. Pykälä ensimmäinen, iltatyöstä iltalisää. Pykälä toinen, pyhätöistä eri maksu. Pykälä 3. Odottaa, jos täytyy isää, siitä tiukka lisälasku. Äidellekin kesälomea riemut jättää, lepolupaa ikioma, patan vaikka multaa mättää. Sama palkkako samasta työstä. Kyllä sopii, silloin arvaan, myöskin isät vauvan pyykin pesee varmaan. Mä voin kertoa, mä olin kerran ammattiyhdistyksen tilaisuudessa Turussa lausumassa ja täytyy sanoa, että naiset taputti paljon enemmän kuin miehet. No niin, ja sit seuraavaksi. Ja mäkin rupesin harjoittelemaan tätä runoa, kun vaimo pakotti. Ja seuraava runo on Arvo Turtiaisen myös Työttömän kesä. Selälläni ruohikossa makaan. Selälläni ruohikossa makaan. Vanhan paitani olen pessyt rantakivien välissä. Tuolla se nyt puunoksella heiluu, kun frekaatti hyvän toivon purjeet ovat pilvet sinessä taivaan. Kuin valtavat pumpulitukot.
ja kuvittelen, ilokseni kuvittelen, että ne putoavat maahan ja kaikki hukkuu valkeaan pölisevään pumpuliin. Se olisi hauska loppu. Todella hauska loppu. Ohojaa. Silmäni painuvat umpeen. Kuuntelen tuulen etäistä suhinaa. Aaltojen sormet käyvät rantakiviin. Heinä tuoksuu. Ja muurahainen kävelee alastomalla rinnalla. Kävele vain sinä muurahainen. Kävele työttömän jättiläisen alastomalla rinnalla. Nousut ovat kylkiluita ja putous niiltä tyhjän vatsan laaksoon, jossa ihokarvan juurella voit kuulla tyhjän suolen laulun. Mutta mistäpä sinä sen kaiken tietäisit, muurahainen? Ja minä otan sinut sormieni väliin. Sanoppa sinä, muurahainen, joka myös olet yhteiskuntaeläin, onko teillä nälkäisiä? Onko köyhäinhoidon tarkastajia ja sellaisia, joiden tekee mieli metelöidä ja huutaa ja vallankumouksellisia? Silloin sinä puret minua peukalon kynnen alle ja minä näpsäytän sinut kauaksi ruohikkoon. Talvi tulee. Ei ole auringonpaistetta. Ei muuraisia, ei auringonpaistetta, jossa tyhjää vatsaasi lämmittäisit. Tämä nyt seuraava runo on tämä Jorma Eton, tämä suomalainen. Siitä nyt yleensä kaikki pitänyt, että joka kerta kun mä olen esiintynyt, niin kyllä mä olen sitten tämän suomalaisenkin esittänyt. Minkälainen on suomalainen? No suomalainen on sellainen, joka vastaa kun ei kysytä, kysyy kun ei vastata, ei vastaa kun kysytään. Sellainen, joka eksyy tieltä ja huutaa rannalla ja vastarannalla huutaa toinen samanlainen. Metsä kaikuja raikuja, hongat humajavat. Tuolta tulee suomalainen jähky. On tässä jähky ja tuonne menee jähky ja on kuin löylyssä jähky, kun toinen heittää kiukalle vettä. Sellaisella suomalaisella on aina kaveri. Koskaan se ole yksin. Ja se kaveri on suomalainen. Eikä suomalaista erota suomalaista mikään. Ei mikään. Paitsi kuolema ja poliisi. Kiitos. Sitten tänä aamuna mä ajattelin, että kyllä mun jotain hauskaakin tarvitsisi järjestäjien taholta todettiin, että esitä lyhyesti ja hauskasti. Esitä tässä nyt lyhyesti. Mutta tässä on tämmöinen opetus numero 3 ja mä haluan tämän lopuksi vielä lukea. Anteeksi, 1. Varis istui puussa tekemättä mitään koko päivänä. Pieni jänis näki variksen ja kysyi siltä, että voisinko minäkin istuskella paikallani koko päivän tekemättä mitään. Varis vastasi, varmasti voit. Niinpä jänis istui maassa koko päivän paikallaan tekemättä mitään. Yhtäkkiä kettu hypähti paikalle ja söi jäniksen. Kertomuksen opetus. Jos aiot istua koko päivän tekemättä mitään, sinun pitää istua hyvin, hyvin korkealla pallilla. Kiitos, Jyrki.